Tervetuloa Dosenttiin. Meillä on täällä vieraana Pekka Virkki, toimittaja ja esseisti ja tietokirjailija. Tervetuloa Dosenttiin, Pekka. Kiitoksia. Me otetaan ihan aluksi tässä aika mielenkiintoinen dokumentti vuodelta 2018. Siinä Eero Heinäluoma kertoo omia terveisiään Vladimir Putinille ja toivoo, että Vladimir Putin suuntautuisi Eurooppaan. Ja niin hän on tehnytkin 2022, hän hyökkäsi Ukrainaan. Mutta katsotaan tämä mielenkiintoinen dokumentti. Vladimir Putin on jo tähän mennessä noussut Venäjän suurten päättäjien joukkoon. Minulla on 3 toivomusta Vladimir Putinille. 1. Rakenna vahvaa oikeusvaltiota. Sekä kansalaisoikeuksien että ulkomaisten investointien kannalta vakaus, luotettavuus oikeuslaitoksessa on välttämätöntä. 2. Suuntaudu Eurooppaan. Pietari-suuren havainto on voimassa. Venäjän tulevaisuus on eurooppalaisessa yhteistyössä, integraatiossa muun Euroopan kanssa. Ja 3. muista, että Suomi on Venäjän hyvä naapuri. Se osa rajaa, jolla ei ole ongelmia. Pekka, televisiossa esiintyy Eero Heinäluoma, ihminen, joka on saanut Venäjän kansojen ystävyyden mitallin. Ja siinä kehotti Putinia, että suuntaudu Eurooppaan, ja niin hän teki vuonna 2022, hän hyökkäsi Ukrainaa. Miten kommentoisit tuota dokumentaarista pätkää? No kommentoisin siten, että tuo on ainakin hyvin valaiseva esimerkki siitä, että mistä ansioista se mitalli on myönnetty. Eli? Kyllähän tuossa näkyy sellainen, sanotaanko, kauniisti toki yhteistyön kaapuun paketoitu, mutta hyvinkin laajalti Kremlin intressejä edistävä eetos. Eli sä olet sitä mieltä, että tässä oli Putinin poliittinen renki Suomessa? No se johtopäätös ei ainakaan ole kauhean kaukana. No Pekka, onko meillä olemassa Suomessa puolueiden rajat ylittävä YVP-puolue, eli yhtynyt Venäjä-puolue? Mä en ole ihan varma siitä, miten yhtynyt se on, koska kyllähän Venäjän poliittisessa eliitissä ja kaikkialla on jonkinlaista kilpailuakin tietysti olemassa, mutta sanotaanko näin, että kyllähän se on ihan historian tutkimuksessa todistettu, että YA-kaudella, kylmän sodan kaudella Neuvostoliitto rakensi Suomeen hyvin vahvat poliittiset, taloudelliset vaikutusverkostot, jotka ulottuvat myös mediamaailmaan, virkamieskuntaan ja niin edelleen. Ja näitä ei koskaan varsinaisesti perattu kylmän sodan loputtua. Että kyllä Suomessa, vaikka tietysti niin kuin neuvostoystäviä ja Venäjän ystäviä on löytynyt kaikista NATO-maista, läntisestä Euroopasta, jopa Yhdysvalloista, mutta kyllähän Suomi on tässä ollut pitkään ihan omassa luokassaan. Ja tämä asia minun mielestäni pitäisi nyt vihdosta viimein käydä läpi, kun Suomi on saanut pakkansa kasaan ja itsensä NATO-jäseneksi. Ja nyt onneksi on ottanut myös laajalti poliittista johtajuutta Ukrainan tukemisessa, mistä kiitos kuuluu muun muassa puolustusministeri Antti Häkkäselle. No vuoden 2022 helmikuun 24. päivänä tämä Venäjän ystävien suuri joukko karjahti onnesta ja meillä alettiin selittämään, miten nyt kannattaa toimia järkevästi. Mitä itse ajattelit näistä puheista silloin, että näitä ystäviä ymmärtäjiä tuli niin paljon? No sanotaanko näin, että kyllä mä näkisin, että siinä tilanteessa kuitenkin se suurimpien ystävien aika oli jo auttamatta ohitse. Ja kyllä mä itse näin, että se jälkisuomettumisen kausi, josta tuossa kirjassani kirjoitan, niin päättyi itse asiassa helmikuussa 2022, koska siinä vaiheessa, kun Suomi osana Euroopan unionia tuli osaksi tätä Venäjän vastaista pakoterintamaa, ja hyvä, että tuli, niin kävi kyllä selväksi, että Suomen on syytä myös sotilaallisesti liittää
liittoutua lännen kanssa, koska kyllähän se olisi kovin vaarallinen tilanne ollut, jos me nyt täällä sitten ilman niitä turvatakuita ja ilman sen mahdollistamaa varustautumista, jota nyt kovaa vauhtia tehdään onneksi. Mikäänhän ei ole varmaa myöskään Yhdysvaltojen NATOon sitoutumisen osalta valitettavasti tällä hetkellä, mutta kuitenkin näin, että tässä tilanteessa se pikemminkin kyllä loppui. Kyllähän siinä vielä paljon semmoista kiemurtelua oli havaittavissa keväällä 2022 ja sitä, että katsotaan vähän mihin tilanne kehittyy. Ja kyllähän se tasavallan presidentiltäkin kesti kohtuullisen pitkään se suora NATO-myönteinen kannanotto tehdä, mutta ehkä siihen hänellä oli syynsä. Ehkä siihen tullaan myös vielä palaamaan. No, olet kirjoittanut kirjan suomettumisen ruumiavauksesta, oikein hieno kirjan lukenut, mutta käytät aika roisia ilmaisuja. Ruumiavaus, obduktio, miksi käytät näin roisia termiä? No, se nyt minun mielestäni kuvaa sitä, mitä minä siinä teen, ja kyllä se nyt varmaan kaikille on selvää, että... Eli onko se suomettuminen kuollut? Kyllä mä lähden siitä, että suomettuminen siinä muodossa, kun sitä alun perin käytettiin, sitä käsitettä, niin kyllähän se kuoli jo YA-sopimuksen päättyessä 90-luvulle tultaessa. Jälkisuomettuminen ilmiönä, sillä mä tarkoitan sitä, että suomettumisella oli tämä perintönsä, ja se missä mielessä tietysti niin kuin tämä varsinainen suomettuminen, YA-kauden suomettuminen, jälkisuomettuminen, joka sitten taas ilmeni muun muassa suomalaisessa poliittisessa kulttuurissa, energiapolitiikassa, siinä miten Suomi suhtautuu Euroopan unionissa Venäjä-kysymyksiin, mistä tuo Heinäluoma-klippi oli hyvä esimerkki, niin se oli sitten enemmän tämmöistä hyvinkin niin kuin omaehtoista alistumista, että YA-kaudella tietysti voi siitäkin debatoida, ja minusta on tärkeää debatoida, että mentiinkö niin sanotusti liian pitkälle, pidemmälle kun oli syytä, miten paljon päästettiin ikään kuin omaa opportunismiamme Neuvostoliitto uimaan suomalaisiin rakenteisiin, mutta se oli kuitenkin semmoinen tilanne, jossa Suomi oli kahtia jakautuneessa Euroopassa yksin. Ja viimeistään Tsekkoslovakian miehityksen jälkeen oli aika lailla selvää, että ei sieltä mitään läntistä apua tulisi, jos Neuvostoliitto Suomen puolustusta päättäisi testata. Ja siinä mielessä sillä politiikalla oli silloin vähän erilaiset perusteet kuin sitten tällä jälkisuomettumisella, jossa Suomi ikään kuin itse vapaaehtoisesti vielä Euroopan unionin osanakin jättäytyi puolustusliiton ulkopuolelle ja sitoi itseään monessa suhteessa Venäjään. Ja johon liittyy vielä sitten tämä sisäpoliittinen elementti, että ihmisiä, jotka esimerkiksi NATO-jäsenyydestä puhui, jotka varoittivat, niin saatettiin asettaa yhteiskunnalliseen dispositioon. No katsotaan tätä sun kirjan kansikuvaa. Sehän on hirveän mielenkiintoinen, tämä punainen kansi tässä näin. Niin nämä henkilöt tässä, kun sä oot tuonut ne esille, niin oliko näiden Aho, Halonen, Lipponen, Heinäluoma, niin oliko näiden tarkoituksena suurin, siis päätyö, pitää Suomi pois irti lännestä ja pois Natosta? Oliko tämä se niin kuin heidän perusmessage? No kyllähän tuossakin noissa kuvissa niin henkilöillä on varmasti ollut erilaisia motiiveja, eivät he kaikki ole samasta puusta veistettyjä. Kyllä mä näen, että Tarja Halosella ja Erkki Tuomiojalla se oli ihan elämän tehtävä. Ja se johtopäätös ei kyllä niiden lähteiden valossa, mitä minä olen nähnyt, niin ole kauhean kaukana, vaikka toki sitten Tuomioja viime kädessä taipui äänestämään NATO-jäsenyyden puolesta, kun kaikki muut kortit oli keväällä 2022 katsottu. Paavo Lipposen kohdalla kysymys oli ehkä enemmän siitä, että hänelläkin oli tämä vahva itäyhteys ja hän olisi ehkä kyennyt hyväksymään NATO-jäsenyyden joskus 2000-luvun alkupuolella sillä edellytyksellä, että se olisi tarkoittanut tämmöistä Euroopan unionin täydellistä sulautumista NATOn rakenteisiin, mutta kyllä hänen Lipposen Eurooppa-politiikassakin, samoin kuin Heinäluoman Eurooppa-politiikassa, niin hyvin keskeisenä tekijänä oli tämä Venäjä-yhteyden lisääminen, tämmöinen Nord Streamiläinen yhteistyöpolitiikka ja Venäjä ensin kuvaisin kyllä heidän linjaansa. Tuo ajatus Heinäluomasta ja Venäjä ensin politiikasta aika mielenkiintoinen. Miten sä näet sen, mikä oli hänen tämä suurin antinsa tähän? Nimittäin eduskuntakäsittelyn aikana, kun käsiteltiin näitä kaasuputkia, hän sanoi, että näyttää siltä, että osa siis edustajista kuvittelee, että todellakin sieltä kaasuputkesta lähtee tulemaan suikkahattuisia, punatähtisiä, harmapukuisia miehet pyssyt kainalossa. Onhan tämä nyt
aika hurjasti sanottu. Hän pilkkaa niin kuin... Heinäluomalla on aika vilkas mielikuvitus, Niin. selkeästi. Pilkka se En tiedä, onko hän harkinnut esimerkiksi näytelmäkirjailijan uraa tai jotakin muuta. Paavo Lipposeltahan oli hyvin vastaavan tyyppinen hyperpola tämä kun Stasi-aineistojen tutkimuksesta puhuttiin aikanaan, niin hän visioi, että Töölölahdelle pystytään giljotiin ja hipit marssii potkimaan ruumiita Heidi Hautalan johdolla siellä. Jos vähän nyt tutkitaan sitä, että mitä suomalaiset on itäpalveluiden kanssa tehneet. Ja kyllähän jos niinku keskustelu kärjistetään tämän tyyppiseksi, että on ikään kuin kaksi vaihtoehtoa, että ei analysoida mitään, ei avata arkistoja, ei toteuteta poliittista ja virkamiesvastuuta sillä tavalla kuin missä tahansa normaalissa länsimaassa tämmöisissä asioissa kyllä tulisi toteuttaa. Ja sitten toinen vaihtoehto on se, että järjestetään jotkut kummalliset noitavainot. Mm-hmm. Niin ei tämä mun mielestäni hirveän hedelmällinen lähtökohta ole. Onko nämä henkilöt, jotka olet maininnut, onko nämä Tiitisen listassa? No, en ole sitä listaa nähnyt. On mulla arvioni. Arviot. Mikä sun oppinut arvio sitten? No sanotaanko näin, että se mitä minä voin tästä asiasta sanoa on se, että oli eräs viranomaisen asiakirja, jossa varoitettiin erikseen siitä, että Tarja Halosen nimi saattaa tuolta Rosenhaus-aineistosta löytyä. Ja sekin asiakirja on arkistoista kadonnut tästä on Alpo Rusi kirjoittanut, ja eihän se nyt oikein mahdollista ole ilman rikosta. Miten on mahdollista, että asiakirjat häviää? Se on aivan käsittämätön. Ja kuka tästä on joutunut vastuuseen tämmöisestä asiasta? On se mun mielestä aika kummallista. Joo. No suomittumisella tai jälkisuomittumisella oli myös ihan hintalappu, nimittäin jos otetaan esimerkki vaikka Fortumin Venäjä-investoinnit, niin meille oli suuri konsensus tässä Suomen puoluerekisteriin kuulumattomassa puolueessa, Venäjä-ymmärtäjien puolueessa se, että pitää investoida Venäjään veronmaksajien rahoja. Miten luonnehtisit tätä koko Fortum-operaatiota? Oliko siinä mitään järkeä? Minusta tässä on oikeastaan tässä Suomen energiapolitiikan virheessä, siinä on kaksi tämmöistä niin kuin pääasiallista elementtiä. Toinen on se, että Suomi itse asiassa toimi hyvin pitkälti Paavo Lipposen johdolla tämän koko yleiseurooppalaisen energiariippuvuusongelman fasilitaattorina. Nord Stream-hankkeen juurethan on Nord-Transgas Oy-nimisessä yrityksessä, joka oli Fortumin ja Gazpromin yhteistyöyritys, perustettiin Lipposen hallituksen aikana. Tietyssä mielessä Paavo Lipponen on koko tämän Nord Stream-hankkeen isä. Eli siinä on ollut kyse paljon suuremmasta eurooppalaisesta ongelmasta kuin pelkästään siitä, mikä on nimenomaan, sanotaanko, Suomen oma energiahuoltovarmuus. No sitten toisekseen tietysti Suomi on itse sitoi paljon omia energiaratkaisujaan Venäjään. Fortum oli naimisissa Venäjän kanssa ja siinä oli tämmöinen, sanotaanko, polkuriippuvuus havaittavissa, että koska oltiin jo niin riippuvaisia, niin sitten sitä riippuvuutta tavallaan rakennettiin sen päälle. Ja siitä sitten ehkä historian tutkimus kertoo tarkemmin, että miten paljon on ollut, sanotaanko, niin kuin suoria uhkauksia, miten paljon on kysymys ollut vaan siitä, että suomalaiset on itse ymmärtäneet, että meillä on valtava määrä investointeja Venäjällä, jotka saattaa hyvinkin vaarantua, jos me ei tehdä niitä lisää. Ja tästähän nyt on ollut erilaisia laskelmia, että mitä esimerkiksi tuo Uniper-fiasko, joka muuten hyvinkin suoraan liittyy tähän Nord Stream-hankkeeseen. Suomellahan yritettiin saada tässä tämmöinen tuottoisen välistävetäjän asema, niin kuin muistaakseni Ari Pesonen, arvostamani turvallisuuspoliittinen blogisti, on kirjoittanut. Mutta ei se kauhean hyvin mennyt ja sen sijaan tuli aikamoiset laskut kotitalouksille. Siinä puhutaan aika suurista summista. Miten isoista summista? Kyllä, siinä taidettiin mennä, tämäkin nyt varmaan voi laskea monella tavalla, mutta jonkun arvion muistan nähneeni tuossa, joka reilusti 2 tonnia oli per kotitalous. Eli siinä oli vastuussa edellinen hallitus, eli Sanna Marin ja sitten Tytti Tuppurainen. No siis kyllä mä sanoisin, että tästä Uniper-fiaskosta on ensisijaisesti vastuussa he, jotka ylipäänsä tätä investointipuolta lähti ajamaan. Mutta totta kai sitten voi ja on ihan syytä keskustella siitäkin, että olisiko se asia voitu saksalaisten kanssa hoitaa siistimmin. Nythän on puhuttu siitä, että olisiko
kun Uniper on kuitenkin tehnyt jonkin verran voittoa, niin että olisiko Suomen ollut mahdollista kuitenkin säilyttää se omistuksessaan Fortumin kautta. Minun valistunut ymmärrykseni on se, että ei olisi, koska se pääomittaminen olisi ollut täysin mahdotonta. Ja se lopulta meni siihen sitten, että saksalaisten täytyy se homma pitää pystyssä. No Uniperhän tuotti 9 miljardia voittoa tässä tänä vuonna. Se on aikamoinen kultakaivos itse asiassa, jonka luovutimme pois. No tavallaan voi ajatella näin, mutta se, että jos tämmöisiä investointeja tehdään, niin silloin pitäisi myöskin pitää huolta siitä, että se on mahdollista pitää ne yllä. No mennään sitten tähän kaasuputken rakentamisasiaan. Tässähän tämä puolue, joka oli siis ei ole Suomen puoluerekisterissä, niin lähti siitä, että kysymyksessä on pelkkä ekologinen kysymys. Oliko se ekologinen pelkästään vai oliko se poliittinen? No mä nyt sanoisin, että eiköhän tähän joka ikinen ihminen, jolla silmät päässä on ja korvatkin, niin ole tietoinen tällä hetkellä. No Lipponen Ylellä 2009 ihmetteli kova ääni, että miksi Itämerellä rakennettavaan maakaasuputkeen, miksi sitä pidetään turvallisuuskysymyksenä. Ja hänen mielestään oli ihan ok ja pelkästään ympäristönäkökulman linjan tuominen esille tärkeää tässä. Ja sitten se, että jos puhutaan turvallisuudesta, se oli hänen mielestään löysää ja perustelematonta puhetta. Miten sä arvioisit tämmöisiä lausuntoja? No, niin kuin todettu, niin Lipponen oli tietyssä mielessä hankkeen isä ja Lipponen oli myöskin Nord Streamin palveluksessa konsulttina sitten, kun se lopullinen muoto tämän nimenomaan Schröderin Putinin hankkeena oli saanut tai oli tullut selville. Että ehkä näihin pitää suhtautua markkinamiehen puheina. En mä nyt tuohon muuta oikein osaa sanoa. Miten sitten esimerkiksi siitä, että hän toimi Gazpromin konsulttina, niin ei nostettu enempää? Siellä oli muutama muukin edunsaaja mukana. Sieltä tuli rahaa siis suoraan Lipposelle siitä, että hän ajaa Gazpromin etuja Suomessa. Eikä kukaan ihmetellyt eikä media tähän puuttunut. Minkä takia luulet, että media oli hiljaa tästä? No kyllähän siihen nyt onneksi joku sentään puuttui, mutta Aamulehdessäkin taisi olla joitakin artikkeleita. Voi olla, että jopa haastattelija tänään ja minäkin saatettiin sinne kirjoittaa muutama teksti, mutta kyllähän tässä nyt kysymys on ehkä myöskin siitä, että tämä suomettumisen ja jälkisuomettumisen kulttuurin jatkeena niin oli myöskin aika autoritaarinen. Ja Suomessa ei ole tykätty valtiomiehiä, etenkään silloin kun kysymys on idän suhteesta, jotka on ikään kuin olleet tämmöinen normaalin poliittisen sfäärin ulkopuolella pidetty asia, josta iäkkäät sedät keskustelevat kabineteissa ja päättävät langettaa fatvoja vääränlaisille toisinajattelijoille ja ties kenelle, niin ehkä siinä on ollut tämmöistä auktoriteettiuskoa. Sitten toinen asia on tietysti ollut se, että kun Lipponen profiloitui myöskin Eurooppa-poliitikkona, niin jotkut olivat ehkä unohtaneet sen Lipposen taustan, joka kuitenkin menee itse asiassa pitkälle sinne kylmän sodan aikana. Hänhän oli SDPn kansainvälisten asioiden sihteeri, hyvinkin äärivasemmistolainen neuvostoystävä. Eikä hän koskaan sen asian kanssa mitään niin kuin tiliä tehnyt, että sitten hän tavallaan tilanteen muututtua lähti Eurooppa-politiikoksi ja niin kuin tuossa voi katsoa, että 2000-luvun alkupuolella oli ehkä jopa jonkin aikaa avoin mahdolliselle NATO-jäsenyydelle, mutta ei sitten kuitenkaan sinne saakka ollut valmis menemään. Tämä on myös semmoinen asia, mikä ehkä tässä Lipposen käsittelyssä usein unohtuu, että kyllä mä näen, että se Nord Stream, onko se nyt sitten, se on vähän määrittelykysymys, voiko sanoa, että se oli ideologista, mutta kyllä se on tämmöinen Lipposen niin kuin pitkän linjan geopoliittinen ajattelu, joka on liittynyt Venäjän ja Euroopan sitomiseen toisiinsa, joka tuli tuossa myös Eero Heinäluoman ajatuksena vahvasti esille. Ja sitten vähemmän julkilausuttuna osana siinä on tietysti se, että pyritään myöskin heikentämään Yhdysvaltain ja Euroopan historiallista yhteyttä ja sitomaan Länsi-Eurooppaa tämän energia-aseen ja milloin sitten minkäkin
minkäkinlaisen työkalun kautta Neuvostoliittoon ja Venäjään. Juri Andropovhan silloin 80-luvun alkupuolella, kun SDPn puoluevaltuuskunta vieraili Moskovassa, Juri Andropov oli KGB:n ehkä tunnetuin johtaja, niin esitti SDPn puoluevaltuuskunnalle, joka tuli takaamaan Mauno Koiviston ulkopoliittista luotettavuutta, 2 toivetta. Eli edistäkää rauhan asiaa, aseistariisuntaa läntisten sosiaalidemokraattipuolueiden piirissä ja edistäkää Suomessa ja kansainvälisesti energiahankkeita, joiden tarkoitus on lujittaa neuvostoystävyyttä ja erityisesti maakaasuhankkeita. Et kyllähän Lipponen tässä, niin kyllähän sitten mikä on ollut motiivi, mutta kyllähän Juri Andropovin diktaattia toteutti. Eli onko tämä itse asiassa, nyt katsotaan vaikka Lipposta tai Heinäluomaa, niin periaatteessa toteutetaan sitä vanhaa samaa Neuvostoliiton suurta poliittista strategista linjaa, joka oli silloin 80-luvulla ok, niin nyt sitten 2020-luvulla sitä samaa toteutetaan pikkusen eri vaatteissa. No kyllähän se, sanotaan näin, että mun mielestä niin 80-luvullakaan ollut ok, että suomalaiset antoivat itsensä ikään kuin lännen suuntaan tämmöiseksi neuvostovaikutuksen alustaksi. Ja nythän on muun muassa tuoreen historiankirjoitus osoittanut, että tämä presidentti Mauno Koiviston niin kutsuttu välitystoiminta, jota hän harrasti Yhdysvaltain suuntaan, niin hänhän koordinoi sitä Helsingin KGB-aseman kanssa. Ne kirjeet, ainakin osa niistä kirjeistä, jotka lähti vanhemmalle Bushille, niin ne kävi Viktor Vladimirovin KGB:n salamurhaosaston kautta entisen päällikön kautta katsottavana, että onko kommentteja. Niin se, että se Suomessa tietysti sille YA-kauden ystävyyspolitiikalle siinä mielessä tai sanotaan varovaiselle politiikalle Neuvostoliiton suhteen oli tietenkin tämmöinen reaalipoliittinen tarve. Mutta oliko se edes silloin järkevää SDPltä, ja kyllähän Urho Kekkonen tätä valitettavasti jonkin verran toteutti, että toimittiin lännen suuntaan ikään kuin Neuvostoliiton aloitteiden puhemiehenä. No olisiko tässä nyt sosiaalidemokraattiselle puolueelle mahdollisuus päästä näistä vanhoista eroon nyt kerta kaikkiaan, että tämmöisten poliitikkojen, tämmöisen politiikan aika olisi nyt ohi, että käännettäisiin uusi sivu. Onko se sun mielestä, jos ajatellaan jälkisuomettumista, niin olisiko se looginen ratkaisu? Tuon kirjan kannen perusteellahan monet tuntuu kuvittelevan, että minä käsittelen siinä jotenkin hirvittävän erityisesti vasemmistoa, mutta voi sanoa, että kyllä minä käsittelen siellä ihan suomalaisia puolueita, puoluekentän toiselta laidalta toiselle. Ja kyllä SDP:llä on tietysti peiliin katsomisen paikka, mutta minusta tuntuu, että siellä leirissä on oltu aika hiljaa näistä ja on itse asiassa ymmärretty, että nyt on tullut tehtyä jotain semmoista, mikä ei nyt ehkä kannata mainostaa. Paljon suurempi ongelma minusta tuntuu, että on tiettyjen elinkeinoelämän piirissä tällä hetkellä silloin, kun mennään tämmöisiin hahmoihin, kuten Esko Aho ja René Nyberg ja mitä näitä nyt on, niin paljon suurempi ongelma heillä on tässä peiliin katsomisessa. En mä nyt sano tietenkään, että Kannuksen Kennedy olisi ollut yhtäkkiä joku Kannaksen Kuusinen, mutta kyllä siinä Esko Ahonkin Venäjä-seikkailuissa niin olisi perottavaa. Hänhän oli suoraan sanottuna niin pankinjohtaja Sberbankissa, Venäjän valtiopankissa. Näinhän siinä kävi. Ja merkittävä vaikuttaja. Nyt jos ajatellaan tätä aivan viimeisintä, mitä on tapahtunut, siis joka tapauksessa Ukrainan sota on mennyt huonosti Venäjän kannalta, Suomi on Natossa, niin mitä tälle suurelle yhtyneelle Venäjä-puolueelle on tapahtunut? Onko se kärsinyt nyt haaksirikon Suomessa? Se täytyy muistaa tietysti, että toisaalta Venäjähän on toiminut Suomessa tämmöisen niin kuin nimenomaan aika hienovaraisen ystävyyseetoksen kautta. Et Venäjä ei ole välttämättä Suomessa ja Neuvostoliitto niin paljon, sanotaanko, värvännyt väkeä, vaan se on nimenomaan hoidettu tämmöisten ystävällismielisten kontaktien kautta, mikä tekee myös siihen asiaan puuttumisesta tietyssä mielessä aika hankalaa ja mikä on tehnyt siitä puuttumisesta hankalaa, koska toimintaanhan ei välttämättä liity suoranaisesti mitään laitonta. Toiseksi niin
täytyy muistaa, vaikka ei, niin kuin en halua salaliittoja lietsoa missään tapauksessa, yleensä asiat on tasan tarkkaan sitä, miltä ne näyttää. Ja se on hyvä yleisohje näin niin kuin maailmassa. Mutta kyllä Venäjän vaikutusverkostot, Venäjän tiedusteluelimet, jotka on kuitenkin huippuunsa koulutettuja valehtelijoita, manipulaattoreita, crooks and thieves, mitenkäs se meni, huijareita ja varkaita, niin he on kyllä aika pitkäjänteiseen ja sen tyyppiseen luovaan ajatteluun kykeneviä, mitä keskiverto länsimaalainen ja tässä suhteessa suomalaiskin on kyllä hyvin länsimaalaisia, niin eivät välttämättä ole kykeneviä. Ja ei kannata aliarvioida sitä, miten pitkäjänteisesti nämä tahot pystyy toimimaan. Yleinen eetoshan on se, että sanotaan, että Venäjä ryntäilee sinne tänne eikä mieti seuraamuksia ja Kiina pelaa pitkän tähtäimen shakkia, mutta kyllä valitettavasti Venäjäkin osaa ja nämä Venäjän elimet ovat osoittaneet osaavansa yllättävänkin pitkäjänteisen pelin. Ja se pitäisi tässä kaikkien muistaa. Ja pitäisi muistaa myöskin siinä, kun puhutaan Ukrainan tukemisesta. Mm. No hallitus aikoo nyt tutkia nämä asiat, tehdä tämmöisen projektin jälkisuomittumisen ajasta. Miten tiukasti ja miten pitkälle tämän tutkimusajan voisi ulottaa? No kyllä mun nähdäkseni sitä ei voi erottaa siitä, että avataan myös ainakin jonkin verran tätä YA-kauden toimintaa. Mulla on toiveeni siitä myös, että nyt kun Antti Pelttari, Supon entinen päällikkö, on siirtynyt eduskuntaan, niin sisäministeri Mari Rantanen nimittäisi suojelupoliisille semmoisen päällikön, joka sitten vihdosta viimein toisi nämä Tiitisen listat, Rosenholz-aineistot, Gordievskin aineistot myöskin ilmi, ja se olisi hyvä konteksti tälle keskustelulle myöskin. Pikkunen pelko mulla on, että ehkä tämä Mari Rantasen tausta demaripuolueessa, hän aloitti poliittisen uransa tuolla Helsingin kaupunginvaltuustossa. Sieltä voi jokainen katsoa, minkälaisia hahmoja siellä on samaan aikaan ollut, niin voi vaikuttaa arviointikykyyn, mutta toivon olevani väärässä ja pääosin olen ollut kuitenkin Mari Rantasen työhön hyvin tyytyväinen. Mutta kyllähän demaruudesta voi eheytyä. Kyllähän siitä voi eheytyä. Mennään vielä tähän eteenpäin sitten. Nyt jos tämmöinen mahdollisuus tai tulee tämmöinen projekti, niin haluaisitko osallistua tähän tämmöiseen projektiin keskustelijana tai tutkijana tai tämmöisenä keskustelun alullepanijana? Olla mukana. Ihan tietysti, jos mun osaamisestani jotain hyötyä on, niin mikä jottei. Olen mä nyt ehkä tällä kirjalla jonkin verran osallistunutkin jo. Kyllä, ja kirjahan ostetaan ja se on hyvin mielenkiintoinen, mutta se keskustelu siitä on ollut hyvin, hyvin vaikea. Esimerkiksi siellähän on ollut vaikka kaikenlaista mahdollista, mutta sitä on vähän niin kuin yritetty, jos nyt oikein ymmärrän, niin ei ole haluttu nostaa ihan isoissa medioissa ylös. No sinä päivänä, kun se julkaistiin, mikä oli muuten, oliko sama päivä vai oliko seuraava päivä, kun nämä Suomen NATO-lait hyväksyttiin, ei ihan vielä oltu muodollisesti jäseniä. Kyllähän mä olin molemmissa TV:n aamuohjelmissa ja siinä mielessä, että en mä nyt sanoisi, että tätä nyt on mitenkään täydellisesti vaiettu. Mutta kyllähän sitä aina keskustelua voisi olla enemmänkin. Toisaalta mä näen myöskin positiivisena sen, että se debatti ei ole mitään skandaalilööppäjä, katso kuvat, vaan että se on tämmöistä, että käyn keskusteluohjelmissa ja puhutaan asiaa vähän syvällisemmin. Kiitos Pekka hienosta haastattelusta. Kiitoksia.